Okei, ja sitten seuraavaksi sähkömies. Ja miksi? No, saksimiehen on hyvä leikkaamaan sähköjohtoja. Mä huomaan tää idea siinä. Sähkömies on oikeesti ihan helvetin vaikea. Tai siis ilman se saksimiehen noita saksibumerangeja, niin se olisi ihan äärettömän rasittava. No niin, tää on vähän sellaista kiipeämistä meininkiä, tai joku ihme sähkötorni. No taas meillä on näitä juttuja, jotka menee nopeasti. Tää taustabiisi on kyllä aika hyvä. Helvetti! Hei! What? Siis tuo oikeesti vaati keskittymistä. Se on vähän niinku... Sä periaatteessa seisoit varpaallas tuossa reunalla, jotta sä pystyt hyppäämään ylös tolleen kivasti. Sähköä! Taas yks tällainen piru hazardi. Sähköä. No, mitäs nytten? Kiivetään. Mitä vittu? Oh, no näitä, nää ampuu sähköä, nää ihme silmä... Lisää näitä silmäpahiksi, tällaisia silmäpohjaisia pahiksi. Mitä näitä pelitekijät oikein... Mikä ihme silmäfetisit näillä pelitekijöillä on? Tää on sitten niin rasittavaa. Nää on sellaisia ilmestyviä kuutioita. Tää ajoitus ratkaisee. Ja vain kaksi kuutio on kerralla esillä. Okei. Okay. Ja mun pitää myös valita polku. Ei! Melkein tipuin. Okei. Okay. Nyt! Ei! Okei, okay, nyt. Ja sit jos jää seisoo liian kauan, niin tippuu alas. Et tää on ihan... Tässä pitää olla ihan pirun tarkkana. Noniin. Ei, mä valitsin väärän tien. Mä valitsin vähän. Vittu, mä oon tyhmää! No, takas tänne sitten. Rasittavaa! Ei! Ei tälle puolelle! Näin. Nyt ei mene hyvin. Nyt ei tosiaankaan mene hyvin, perkele. Painukaa jos ne hornaan kattilaan. Noin. Eli tänne puolelle. Ja mitäs mä täältä pääsen? No samalla asialla. Odotellaan hetken. No siinä. Oi herra jestas, tuo oli ihan helppoa. Nyt kiivetään tästä ylös ja... Aika kiva värinen tausta. Se on silleen, mä en oo varma, se ei oo päivä eikä eikä yö, se on ehkä ilta. Mä en uskalla ottaa tätä, mä tipun alas. Wow. No ihan tällaisia pieniä tasanteita. Ja nyt pitää taas valita polku. Mä tain nyt mennä tätä kautta. Ei! Okei, mä otan tän. Kai sit ne lähtee haneen, ne on tosi hit and run paskiaisia. Eikö mä otan tän tien mieluummin. Jaa. No, kaduttaako? No, vähän kaduttaa nyt. Mitä vittu? Se ei koskettanut mua. No nyt se kosketti mua. Joo, en mä jaksa noiden kanssa pelleillä, mä lähden. Mä mieluummin vältän tätä sähköhazardia. Toi on taas sitä samaa ajoituksen tota... Wow, toi lähellä. Sitä varpailla seisomista. Tosin, jos katsotte tarkkaan tota seinämää tässä, niin se on sellainen... No, se on tämmönen. Hihihi. No, ei siellä olisi ollut merkitys täällä, sitä ollaan. Näettekö ton tykin tossa? Tässä pelissä on yksi ylimääräinen tällainen NS-vihollisen tollanen, tai nyt välttämättä vihollisen, mutta sellainen... Mut sen jälkeen kun mä oon voittanut ne pahikset, ne robottiherrat, niin mulla on 6 ylimääräistä kykyä, plus oma kykyni, joka tarkoittaa 7.
Ilmeisesti nämä pelitekijät halusi heittäytyä parilliseen lukuun, niin ne pisti ylimääräisen aseen tänne. Tää ei oo kyllä mikään hyökkäysase, tää on enemmän avustusase. Sitä ei saiskaan, jos ei olisi sisumiehen kyky täällä nyt. God bless Gutsman's power. Se on tämmönen magneettisäde, että pystyy luomaan tällaisia tasoja, jotka kestää jonkun verran. Erittäin hyödyllistä. Täytyy vaan muistaa se ajoitus, kunnes ne katoaa. Haiskaa. Kun mun kerran on muita voimia, niin käytetään niitä. Oi herra jeesta, sinne sähköt tuli tänne. Ota äkkiä nää takas. Wow. Toi yksi pompputyyppi teki harakiri. Tuo olisi ollut umpikuja kumminkin, jos mulla ei olisi ollut katsovainen kykyä. No niin, mitäs täältä löytyy? Lisää näitä sähikäisjuttuja. Sähköhasardeja. Oh, herri, jes. Okei, mun pitää keskittyä. Mä en aio juosta se ohi nyt. No, kyllä se noinkin käy. No niin, ja niinku pommimiehen kenttään, niin tääkin kenttä on uniikki. Tällä kertaa mennään ylös. Kiivetään ylös, koska koko kentässä on ollut sellainen ylösmenoteema. Ylösmenevä teema, että miksei nyt loppuun saakka ylös mennä. Sähkömies, missä hän on? Siinä. Wow. Näin! Se tappoi mut yöllä iskulla. Noin, nyt ollaan takas täällä. Ja tällä kerralla mulla on pidän huolen, mulla on Cutmanin voima heti valmiina asestettuna. Joo, ei tää muuta ollut kuin pieni kuolema vaan, ja tuli game over, kun kaikki elämät loppu kesken, koska ilmeisesti mä olin ehtinyt jo kuolla niin monta kertaa. No, ei haittaa, jo piti vaan pelata sähkömies uudestaan läpi. Ja muuten ollaan ihan all clear. Ja no niin, uusiksi meni. No niin, sähkömies, tuu esille. Jai! Huomaatteko te? Tommosia isoja sähkö tuolla sisältä, että se ampuu. Ja sit se on vielä noin nopea vielä. Mut hemmetti noin saksimiehen noin sakset pätes siihen ihan helvetin hyvin. Kyllä. Kyllä, kyllä vaan. Noin. Sit on jäämies ja tulimies edessä.